Terve! Mä oon saanut auton ulos ja nyt jatketaan siitä, mihinkä viimeksi jäätiin. Eli täytyisi alkaa noita lokasuojia nyt ainakin hiomaan ja vähän leikkaamaan, että me saan ne levikkeet niihin. Plus tosiaan tuo takalunkku pitäisi maalata uudestaan tai ainakin korjata sitä ja kaikki nuo pienet osat, maskit ja takaspoileri tai spoileri, listat, ovien listat ja kaikki mahdolliset muut niin pitää maalata myös koriväriseksi. Joten semmoista tällä kertaa nyt sitten. No niin, takalunkkahan on tosiaan siinä ja tästä alueesta näkee, että täällä nyt on, ehkä se näkyy kameraankin jopa, että tässä puuttuu maalia ja samoin tuolta sisäpuolelta. Nämä on semmoinen kaikki, mikä tulee näkyviin. Tuo ei niinkään, mutta tuo sisäpuoli tulee näkyviin. Ja sitten mulla on jäänyt täältä, tässä on semmoinen pieni raita, näin. Sitä ei ehkä kameraan näe, mutta tästä silmällä, paljalla silmällä se näkee ja kunnon valossa, niin se näkee ihan selvästi, että siitä paistaa pikkusen pohjamaali läpi. Mutta sitten nämä lokasuojat, niin nämähän me joudun tosiaan leikkaamaan vielä. Minä tuossa jo mallailin vähän sen, niin me laitan nämä tähän niin sanotusti paikalleen jonkun verran ja sitten leikkailen tuolta pois ne. Niin kuin oli ne edellisetkin leikattu. Voi olla, että me joudun vielä korjailemaan tämän. No, tämä nyt voi olla, että on suht kohta oikeassa kohdassa tämä, mutta minä just huomasin, että tätä ei ehkä voikaan laittaa näin ihan tähän kiinni, kun mulla on se tossa noin nyt. Kun tähän tulee se muovihelma päälle, niin se voi olla, että tätä joutuu pikkusen nostaa ylöskäsin ton verran ehkä. Niin voi olla, että mulla on nuo reijät nyt väärässä kohdassa tässä, kun mä laitetaan toista kattoon, ja tämä jääpii näin paljon vaijaaksi, jos mä tämän tähän laitan. Ja minusta tämä on ollut suht koht sen helman kanssa suunnilleen samassa siinä aikaisemmassa, niin minä luulen, että tähän tulee aika paljon päälle. Eli minun täytyy nyt tehdä sillä, että minä pukkaan tuon auton sisälle, panen lokasuojat paikalleen ja panen helmat, etuosaa helmasta paikalleen, ja että minä saan katsottua nuo oikeaan paikkaan. Minä kehtaan tähän tehdä nyt reikiä ennen kuin minä saan ne kaikki laitettua sillä niin kunnolla. Pelko osoittautui aiheettomaksi ja kyllä se itse asiassa tuo levike menee ihan hyvin, ei siinä mitään. Me on niin porannut ne ihan oikeaan kohtaan nuo reijät, mutta tuolle toisellehan minä en ole tehnyt sitä, mitä mä oon tehnyt tälle levikkeelle, eli täältä näkee mun ton verran sitä jatkanut. Minä melkein varmasti joudun nyt tekemään tuolle toisellekin levikkeelle samaan hommaan, eli minä joudun jatkamaan tuota levikettä, mutta ihmeellistä on se, että miten se on mennyt siihen edelliseen lokasuojaan niin hyvin, kun tuohon se jääpii sen just tuon verran suunnilleen vaijaaksi. Mutta pitää alkaa tuota nyt vähän muokkaamaan. Täytyy tuo toinenkin lokasuoja laittaa paikalleen ja sitten sen perusteella sovitella tuo paikalleen tuo levike siihen sitten. Joudun vähän lasikuituhommiin nyt sitten. Näesseekö auto alkaa näyttää jo autolta. Jouduin laittaa tuon keulan tosiaan paikalleen, kun minä en saanut mallattua toisen puolen levikettä oikein kunnolla ja minä jouduin sitä katkaisemaankin jo tuossa. Ja minä nyt sen sain suht kohtua siihen samaan kohtaan, mitä se olisi ollut, tai mitä se on tossa noin. Minä täytyy tuo vielä käyttää kuitenkin paikallaan kanssa tuon puskurin kanssa ja katsoa, että se menee tuon puskurilinjan kanssa. Mutta jos tätä nyt vertailee, niin tuolla on mitattu reikä, sama kuin mitä se on tossa noin, niin se näyttää, että se menee ihan ok. Ja nämä reijät on suunnilleen, sanotaan 5 millin tarkkuudella siinä, missä ne on tuossa toisessakin, ja tuo toinen istuu hyvin, niin minä luulen, että tästä tulee ihan hyvä, mutta minä joudun kuijuttelemaan tätä, eli tuosta ottaa vähän sen pois leikkaamaan ja laittaa tätä tavallaan tuohon kunnolla. Voi olla, että me joudun pikkusen linjaakin muuttamaan tuosta, mutta sitä nyt ei tuskin kukaan huomaa, kun ei niitä kukaan kato yhtä aikaa noita puolia. Mie en ymmärrä sitä, että miten mulla on ollut tuo paikallaan. Tästä näkee, että sillä on ollut aikamoiset
jännitykset, kun se on haljennutkin tuosta tuo lasikuitu, mutta tämä on tämmöistä askartelua, tässä taas kestää jonkun aikaa. Nyt kun me saan vaan nuo reijät paikalleen, niin se riittää mulle, niin kuin tonnekin esimerkiksi. Me sitten jossain myöhemmässä vaiheessa tämän viimeistelen nämä sitten, maalailen nämä, kunhan minä saan nyt pääsen maalaamaan nuo kaikki muut, että me pääsen tavallaan tähän vaiheeseen sillä että tämä on niin koko auto maalattu, niin sitten se on kaikki ok. Siitä näkee vähän Puolan poikien muottia, että kuinka se on osunut kohilleen silloin, kun on noita tehnyt. Joo, melkein 2 vai 3 senttiä jatkamaan tuota, ja tänne tosiaan tuli nyt, tähän se varmaan lyheni jonkun verran, että täältä se lyheni semmoisen sentin verran nyt, että se tulee kunnolla. Mutta suunnilleen saman verran varmaan tuossa on jatkettu, mitä tässäkin oli tässä toisessa. Tätä on jatkettu joku, sentin verran suunnilleen ehkä. No nyt ne ainakin istuu kunnolla paikalleen, ja nyt minä pääsen niitä tavallaan vielä hiomaan sitten ja värkkäämään, mutta mulla on nuo reijät nyt on niissä kohdina, mihin ne tulee, minä porraan ne ja veän tuon kaaren pois tuosta tuon peltiosaan ja sen jälkeen alkaa varmaan niin hiomaan ja maalailemaan noita. Täytyy nyt yrittää tehdä, minä yritän saada sisälokasuojat kuitenkin tuonne vielä laitettua, minä että minä varmaan nyt tässä vaiheessa vielä käyttelen noita paikalla ja sisälokasuojia, koska tuonne täytyy tehdä semmoisia erilaisia kiinnikkeitä, minä en edes hoksannut tuossa, kun minä leikkasin palasen jutussa pois, täällähän oli yksi sisälokasuojan kiinnikekohta, mutta mulla on siellä yksi semmoinen jo olemassa tossa kohdilla, että mietin, että täytyy katsoa, että pystyykö sen taittamaan sinne, ettei tarvitsisi alkaa hitsailemaan enää mitään ylimääräisiä peltejä, että koittaa leikata niin sanotusti näistä vaan sillä lailla, että jättää tavallaan tuon ja koittaa leikata sen, että sinne saa jotenkin. Minä toivottavasti joudun sitä sisälokasuojaa kuitenkin sitten vielä vähän sen muokkaamaan niin sanotusti muutenkin, niin. Mutta sen verran, että kuitenkin sillä olisi kiinnityspisteet, mihin sen saapii sitten kiinni. Sain sisälokasuojankin jo paikalleen tuohon, ja tämähän oikeastaan menee sinänsä ihan hyvin. Se nyt ei haittaa, vaikka tämä kiinnike tänne. Minä nyt säästin, se on tässä kohdassa jossakin se, niin kuin tuossa näkyy tuohon reikään tulee se, mikä tulisi tähän se kiinnike, niin siinä nyt ei ole käytännössä merkitystä. Minä varmaan tehdään sillä, että minä yksinkertaisesti vaan lämmitän tätä muovia nyt niin paljon, että minä saan taitettua sen tavallaan tuonne noin mahdollisimman lähelle tuonne, että minä saan sen johonkin kiinni. Sitten minä taitoin näitä reunoja jonkun verran. Minä taitan nämä sillä, että minä taitan tuonne niin periaatteessa melkein 90 asteeseen ne, että minä saan vähän vahvuutta tähän, koska tästä tulee aika lupru tästä pellistä, jos siinä ei ole ollenkaan tuosta taitosta. Ja miksi minä tämän sisälokasuojan laitan, niin syy on siinä, että täälläkin on esimerkiksi noin iso reikä, tuolla olisi kaikki auki, niin sieltä kaikki paska tulee tänne konehuoneeseen, jos minä jotenkin saa tukittua noita systeemeitä. Toki tähän nyt tulee eteen pissapojan säiliö, mutta silti sieltä tulee kampetta niin hirveästi tuonne sisälle autoon, että täytyy yrittää saada tukittua nuo kaikki reijät, mitä vaan mahdollista on. Hirveä sotku, minä sain nyt tuon toisenkin puolen sisälokasuojan muokattua. Se tuli paremmaksi, koska minä tuon kanssa harjoittelin, niin minä opin, että mitä piti tehdä. Eli ei tarvittanut niin paljon leikata, minä 2 kohtaa halkasin sen ja panin sitten kiinni sillä singuttamalla. Ja se on huomattavasti parempi tuoko, mitä tuo toinen puoli. Tuohon ei tarvitse juuri mitään ylimääräisiä muoveja enää sitten tavallaan paikkoa.
Mutta mä oon seuraavaksi nyt ottanut lokasujat irti, puskuri irti ja hiomaan niitä ja sitten tosiaan tekemään näihin nyt tänne näin, niin noille sisälokasujille semmoset kiinnikkeet, mihinkä me saan ne ruuvata kiinni. Lokasujat on nyt hiottu. Niihin tulee nyt seuraavaksi RM40, eli se epoksi. Sitten niiden päälle tulee tuo hiontaväri. Ja listat on nyt hiottu. Nuo on ihan uudet listat. Nuo on jotkut tarvike tosi halvat. Näytti tosi pahalta, kun otti paketista, mutta kun niitä hiepasin, niin niistä lähti semmonen ylimääräiset muovislärpäkkeet pois, niin ne vaikuttaisi, että ne on ihan hyvät. Jos ne vaan istuu paikalleen, niin ne on ihan hyvät. Ja minä maalaan nuo ja katsoo sitten, että miten onnistuu. Mulla on tuolla yleensä ne alkuperäiset, mutta kun ne tahtoo olla ne alkuperäiset, että ne on aina rikki jostakin kulmasta. Vihdoin ollaan siinä tilanteessa, että me on vaihtanut lattian. Niin se tuli niistä levikekaarien hiomisesta, kun on lasikuitua, niin tuli niin paljon pölyä tänne, että oli helpompi vaan kääriä se vanha pois ja teipata uudet lattiat ja saada tämä tila tavallaan sillä pölyttömäksi. Etupuskurissa oli pientä sanomista vielä, tosta jouduin pikkusen korjaamaan, siellä oli vähän kupruja, siellä vielä yksi näkyykin tuommoinen kupru, mutta se saa nyt olla. Takalunkka on kokonaisuudessaan nyt hiottu, kuitenkin tämä julkisivun puoli ei hirveän tarkasti, mutta tarkasti ne kohdat, mihinkä minä tulen koskemaan, eli periaatteessa tämä osuus ja tuo osuus, samoin kuin tuo. Eli minä nyt yritän sillä lailla, että minä maalaan perusvärin näin, ja tähän perusväriä, häivytän sitä tuohon käsin. Sen jälkeen, kun minä lakkaan, niin minä lakkaan sillä lailla samalla lailla, että minä lakkaan tosta noin, ja koitan lakata tästä näin, ja häivyttää tuohon noin, ja hioa sitten sen lopun. Tämä olisi joka tapauksessa pitänyt hioa, ja nyt kun sitä on hiottu, niin se on ihan sama, vaikka sitä pölyä menee vähän tuonne, niin pystyy sen pölyn sitten hiomaan ja kiillottamaan sen. Eli minä hion sen luultavasti 2 tonniin asti, ja sen jälkeen veän kiillotustahnalla ja kiillotuskoneella sen sitten kiiltäväksi. Takapuskuri on siinä. Siinä ei nyt oikeastaan ollut mitään muuta kohtaa kuin toi yksi kohta tuossa, mikä piti vähän korjata. Ja se muistaakseni on kuvannutkin. Ja etulokarit on siellä. Enää ei tarvitse mitään muuta kuin rasvan poisto ja vähän lattia takastella ja sen jälkeen pääsee maalaamaan. Nytpä ne alkaa olemaan mustat, ne on 2 kertaa nytten maalattu tuolla perusvärillä ja näissä on aika paljon hiontajälkiä näkyy nyt perusvärin jälkeen, paljon enemmän kuin mitä näkyy tuo toisen, tai siis nuo kun kopaan maalasin ja nuo ovet, en tiedä miksi. Olen käynyt tämän itse asiassa hienommalla paperillakin läpi, mitä nuo, me muistaakseni kävin nuo vaan 600 vesissä ja nämä me on käynyt 400, 600 veillä ja 800 ja tuota jopa tonnisella läpi, niin en ymmärrä, että miksi, mutta toivottavasti se nyt se lakka nyt kuitenkin vähän korjaa noita. Ja sitten täällä vähän tölmäsin perseellä tuohon lokasuojaan tossa noin, niin se on nyt näkyy tuommoiset jäljet. Me joudun tuon vielä hiomaan erikseen ja sitten sen jälkeen maalaamaan sen vielä kertaalleen. Tuohon on se vähän paksumman kerroksen ja sitten vettään sen pölykerroksen näihin vielä. Mutta me kävinkin tuossa jo hakemassa värirätistä lisää maalia. Mulla on sitten maalia sitten, millä näitä vähän vielä korjailla. Mutta eipä siinä. Katsotaanpa sitten, kun mä oon saanut lakattua, että minkä näköiset näistä tuli. Nyt ne olisi lakattu ja puskurista tuli ihan ok. Sitten tosiaan se viimeinen sumukerros sitä väriä, oikeastaan kaikki ne semmoiset suurimmat hiontajäljet poisti näistä. Ja minä luulen, että se tuli ihan hyvä, että se ei näy lakan alta aivan hirveästi se ne hiontajäljekkään. Ja
tämä on nyt tämän näköinen, eli mä oon tuonne asti sen lakannut, eli tästä me voi jo hioa sitten, ja samoin tältäkin puolta minä hion tuosta näin. Tuonne ei edelleenkään tullut tuonne alapuolelle kunnolla lakkaa, mutta täytyy nyt katsoa, että onko sillä sen verran lakkaa, että sen pystyy kuitenkin hiomaan suoraksi. Se on aikalainen appelsiinipinta, ainakin tällä alueella tuolla. Ja etupuskurista tuli kans ihan jees, ei oikeastaan mitään semmoista isompaa moitittavaa tässä nyt sitten kuitenkaan loppujen lopuksi enää näe. Omia kiveen iskemiä, mitä on jäänyt, mutta niitä nyt tulee varmasti ihan aika lailla heti sen jälkeen, kun on ottanut tuon auton käyttöön. Lokaasuojat, jees, pientä, epätasaisuutta näkyy näissäkin, tuossakin on, mutta ne nyt saa hiomalla pois, jos haluaa kiilottamalla. Ja tämä korjattu kohta, niin minä uskon, että siinä ei vaan hirveästi jäänyt semmoista peilaavaa. Ehkä siinä pieni saattaa olla, mutta sen näkee sitten, kun se on oikeassa kirkkaassa auringonvalossa. Löysin tämän takalunkan tämänkin, ja tämähän oli ihan musta. Minä tuossa vähän sitä aloin hiomaan, ja ei helvetti, että se oli aivan täältä näin irtoa se maali. Ja no minä sitten loppujen lopuksi ihan vaan mattoveittelä rapsuttelin pois tästä maalia, ja täältäkin sehän oli veetty suoraan melkein lakaan päälle. Siinä nyt näkee nuo mustat osat, mihinkä se maali on oikeasti tarttunut. Siinä on varmaan joku tee se itse mies, kuten itsekin säästän paljon, niin tehnyt hommia, eikä ole ihan täysin hallinnut niitä, niin on sitten jäänyt vähän tartuntapinta heikolle. Nyt sillä on kuitenkin sillä maalilla mahdollisuus tarttuakin tähän, kun me olemme käynyt nämä nyt tuolla hiomalla läpi, niin katsotaan. Täytyy tämäkin nyt vielä maalata tuolla hiontavärillä ennen kuin sitä alkaa sitten maalaamaan. Kaikki muut osathan mulla onkin jo tuolla hiontavärissä. Tuo on ainoa, mikä on jäänyt, unohtunut. Mutta, semmoista. Eiköhän nämä maalausaiheiset videot ala olemaan tässä tosiaan, ja ensi kerralla varmaan kasataan tuota autoa jo. Mie teen kaiken tämän lopun maalauksen kameran ulkopuolella, niin nämä videot kenties vähän edistyykin, tai on edistystä näissä, eikä ole pelkkää maalausta aina. Mutta tämä video oli tässä, ja ensi kerralla sitten tosiaan minä luulen, että me aletaan kassaamaan tuota autoa niin sanotusti kokonaan kasaan. Sitä en lupaa, että onko se vielä ensi videolla valmis, mutta pyritään siihen. Ei siinä, tältä kertaa. Morjens!